sulla voi olla oikeasti 2000 henkilöä siellä sun verkostossa ja sä saat enemmän liidejä kuin 2 miljoonalla Instagram- ja TikTok-seuraajalla. Niin se johtuu just siitä, että LinkedIn haluaa näyttää sitä sun sisältöä just sille sun ICP:lle. Eli hyvin pienellä verkostolla sä voit saada niinku valtavia tuloksia. Ja sitten toinen asia on just tää, että myös ne DM:t tukee sitä. Eli jos sä käyt niitä myyntikeskusteluita siellä DMissä tai ihan ylipäätään kasuaalisia keskusteluita DMissä, niin myös nämä henkilöt alkaa näkemään sitä sun sisältöä. Niin onhan tuo niinku hieno mahdollisuus johtajille. Rita Kerola rakentaa 7-numeroista liiketoimintaa LinkedIniin. Hän on In1% -yhtiön perustaja ja auttaa toimitusjohtajia ja foundereita luomaan henkilöbrändin, joka tuottaa tulovirtaa. Rita on entinen LinkedInin työntekijä ja istuu useiden yritysten hallituksissa. Miten sosiaalisessa mediassa me pystytään niinku promoomaan meidän bisnestä tai meidän palveluita? Meillä on niinku 3 tapaa. Eli me voidaan tehdä maksettua mainontaa, me voidaan tehdä kylmäkontaktointia eli outreachia ja me voidaan tehdä orgaanista sisältöä. Mun mielestä niinku se orgaaninen sisältö on niinku se kaiken perusta, koska se on niinku se tapa rakentaa sitä asiantuntijuutta, luottamusta ja käytännössä sitä inbound-liikennettä sille sun bisnekselle. Maksettu mainonta versus orgaaninen sisältö, niin tutkitusti niinku orgaaniseen sisältöön luotetaan siis moninkertaisesti enemmän kuin esimerkiksi maksettuun mainontaa. Miltä hyvä myyntijärjestelmä näyttää 2026, niin on se, että meillä on sisältö, jota me tehdään, tai sitten meillä on outreach, jota me tehdään. Koko tämän niin kuin sosiaalisen median idea on se, että me tehdään käytännössä sisältöä, jotta se ihminen tulisi meidän profiiliin, jotta me saadaan se ajettua pois meidän profiilista. Ja mitä mä niin kuin tarkoitan tällä, niin se koko idea ei ole nyt se, että me saadaan vaan näyttöjä nyt sillä sisällöllä, vaan se idea on se, että me saadaan käytännössä ihmiset sillä sisällöllä kiinnostuneeksi, rakennettua se luottamus niin, että se ihminen hyppää meidän LinkedIn-profiiliin, jossa se on niin selkeästi kuvattu sen kyseisen ICP eli ideaaliasiakkaan ongelma, jotta käytännössä se tekee toimenpiteen sillä profiilissa, eli hyppää meidän verkkosivuille, eli hyppää meidän kalenterilinkkiin, eli hyppää meidän ilmaiseen materiaaliin. Eli me käytetään vaan sosiaalista mediaa niin kuin traffic driver, eli liikenteen ohjaajana sinne meidän profiiliin, josta me halutaan ihminen pois sieltä profiilista. Niin sisältö tarkoittaa käytännössä top of funnel contenttia, middle funnel contenttia, bottom funnel contenttia. Ja avaan nyt yksitellen, mitä nämä niin kuin tarkoittaa. Eli top of funnel content käytännössä on ylätason contenttia, jossa sinä johtajana, yrittäjänä kerrot, että kuka sinä olet ja mitä sinun business tekee. Sillä on pointtina saada esiteltyä sinua ja sinun bisnestä isosti laajalle yleisölle, eli ei pelkästään teidän ideaalille asiakkaalle tai ideaalille ostajalle tai ideaalille yleisölle, vaan isommassa kuvassa, eli siihen voi isompi massa samaistua. Ja tällä me saadaan niin kuin ylätaso tunnettuus hyvälle tasolle, mutta niin, että se on oikeasti bisneshyödyllistä, se ylätason tunnettuus, ei niinkään, että nyt puhutaan vain jostain X-aiheesta, jolla saadaan paljon näyttöjä, vaan käytännössä se, että me halutaan aina esitellä, kuka sinä olet ja mitä sun business tekee, koska se on se, mikä tuottaa niin kuin käytännössä konversiota ja luottamusta skaalassa. Sitten meillä on middle funnel content, joka tarkoittaa asiantuntijakontenttia, kun tuo ensimmäisen ideaali käytännössä tuottaa näyttöjä, tykkäyksiä, niin kuin ylipäätään reachia, niin silloin taas tämän toisen, eli asiantuntijakontentin tehtävä on tuottaa luottamusta. Ja jos me kuvitellaan, että mä oon vaikka ERP-järjestelmiä myyvä johtaja, esimerkiksi ERP-järjestelmät, niin ei ne kiinnosta kuin ihan murto-osa ihmisistä. Sama kuin me jaettiin algoritmiraportti tällä viikolla, niin varmasti tämä yleisö on kiinnostunut algoritmiraportista, mutta moni muu ei. Että 99% mun yleisöstä ei välttämättä ole millään tavalla kiinnostunut algoritmiraportista. Jolloin niin kuin se pointti ei ole se siinä asiantuntijakontentissa, että me saataisiin paljon näyttöjä, jakoja, vaan se riittää, että me saadaan kiinni ne oikeat ihmiset tai osa niistä oikeista ihmisistä. Viimeinen eli bottom funnel content tarkoittaa myyvää kontenttia, jolloin me jaetaan esimerkiksi liidimagneetti, ja liidimagneetti tarkoittaa tämmöistä ilmasta materiaalia, jonka ihminen pystyy lataamaan syöttämällä käytännössä omat yhteistietonsa. Silloin hän saa aidosti arvokkaan materiaali, joka luo luottamusta luonnollisesti skaalassa tässäkin, mutta tässä varsinkaan me ei mitata niitä näyttöjä, vaan me mitataan niitä latauksia, inboundeja, tämän tyyppisiä asioita. Eli meidän on hyvä hahmottaa johtajina, että meillä on 3 eri tasoa tehdä kontenttia ja jokaisella tasolla on eri tavoitteet.
jolloin kun me tehdään vaikka asiakaskeissipostaus, niin silloin se pointti ei olekaan, että saataisiin mahdollisimman paljon näyttöjä, jakoa ja tykkäyksiä, vaan se pointti on enemmänkin just se, että me saataisiin mahdollisimman paljon ihmisiä vaikka käymään meidän profiilissa, buukkaamaan ajaa meidän kalenterissa. Eli tämä on nyt se sisältöpuoli, mikä niin kuin liidiputken idea ylipäätään on LinkedInissä, niin se on niin kuin saada ihmiset pois sieltä LinkedInistä. Me niin kuin tehdään kontenttia LinkedIniin, jotta ihmiset tulee meidän profiiliin, jotta me saadaan ajettua ne pois LinkedInistä, mikä voi olla mielenkiintoinen ajatus, mutta näin se vaan toimii. Sen takia profiilioptimointi on tosi tärkeässä osassa tätä kaupallistamista, koska ensinnäkin, että sun pitää tehdä kiinnostavaa kontenttia, jotta ne tulee sinne sun profiiliin, mutta jotta ne konvertoituu sun asiakkaaksi, niin se profiili täytyy olla kirjoitettu sille, että se on niin kuin helppoa niille varata aika sun kalenterista, ladata sun ilmainen materiaali, uutiskirje. Mitä tulee siihen liidiputkeen, nyt ollaan siellä profiilissa, niin kun profiilista klikataan esimerkiksi tämmöiseen ilmaiseen materiaaliin, niin silloin ihminen vastaanottaa liidimagneetin, eli jonkun arvokkaan materiaalin käytännössä, jolla on aito arvo kyseiselle ICP:lle, eli ideaalille asiakkaalle. Samanaikaisesti ihminen myöskin siinä kohtaa lataa sen materiaalin, mutta tulee niinku uutiskirjetilaajaksi. Ja se uutiskirjeen niinku käytännössä on tosi hyvällä konversiolla toimiva palvelu niin sanotusti. Eli jos sä jaat niissä uutiskirjassa oikeasti aitoa arvoa, niin ihmiset alkaa sitäkin kautta luottamaan suhun enemmän. Plus sitten sä oot niin kuin ulkona siitä algoritmimuutoksista, eli mitä enemmän sulla on itsellä siellä uutiskirjetilaajia, toimitusjohtajana, yrittäjänä, sitä vähemmän sun tarvii stressata siitä, kun algoritmi muuttuu ja nyt yhtäkkiä sun postaukset ei näykään kuin puolelle siitä, mitä ne on näkynyt aikaisemmin. Ja algoritmit sosiaalisessa mediassa tulee aina muuttumaan. Myyntisysteemi käytännössä tarkoittaa kylmää ja lämmintä outreachia. Kylmä ja lämmin outreach käytännössä on niinku kontaktointia LinkedInissä. Mitä niinku tämmöinen kontaktointi LinkedInissä tarkoittaa, niin lämmin outreach on sitä, että ihmiset, jotka on jo reagoinut sun kontenttiin, tai ne on käynyt sun profiilissa, ne on alkanut seuraa sua LinkedInissä, ne kommentoi sun postauksia, niin nämä kaikki, vaikka moni meistä ei ehkä hoksaa ajatella, niin on potentiaalisia liidejä. Eli ne on ihmisiä, jotka on aidosti kiinnostunut sun kontentista, jos se kontentti vaan puhuttelee sitä ICP:tä, eli ideaalia asiakasta. Eli sä oot asemoinut sen kontentin sillä tavalla, että tää on niille sopivaa kontenttia, ratkaisee niiden ihmisten ongelmia, joita sä haluaisit asiakkaiksi, taikka sä haluaisit seuraiksi. Ja sitten taas tää kylmä outreach, eli meillä on X-henkilö, joka on meidän potentiaalinen ostaja, ei ole verkostossa. Sitten me saadaan hänet verkostoon lisäämällä hänet. Sen jälkeen aloitetaan lyhyt DM-keskustelu. Hän alkaa seuraa meidän kontenttia. 3 kuukauden päästä, tadaa, hän onkin lämmin liidi ja käytännössä ostaa esimerkiksi suoraan sun myyjän palaverista tai sun omasta palaverista. Nyt kun sä saat sitä liikennettä tähän sun ylätason kontenttiin, asiantuntijakontenttiin, myyntikontenttiin, niin mitä sitten? Jäähänkö me vaan odottaa niitä inboundeja? Vai pitäisikö meidän oikeasti olla yhteydessä näihin ihmisiin? Esimerkiksi laitetaan viesti kaikille, jotka kommentoi, jotka on meidän ICP:tä tietenkin, ketkä tykkää meidän postauksessa, ketkä käy meidän profiilissa, ketkä laittaa connection-pyynnön meille sen meidän kontentin myötä. Tehdäänkin niin, että me ollaan niihin yhteydessä, että hei X, kiitos kun tykkäsit postauksestani Y, ja sitten sen jälkeen kysymys. Eli tämä on niinku semmoinen todella toimiva framework, ja moni meistä ihmisinä tarvii vaan tämmöisen yhden viestin, joka ei ole sille, että hei, ostapa nyt tästä palvelu X, vaan se viesti on tällainen niin kuin hyvin kasuaali keskustelualoitus, niin kuin jonkun toisen kanssa vaikka kadulla aloittaisi keskustelun, niin samalla tavalla me aloitetaan se linkkarissa digitaalisesti ja näin konvertoida myös sitä bisnestä. Frameworkit ja tämmöiset ajattelumallit, niin ne tekee niin kuin ajattelusta selkeämpää ja toiseksi muistettavaa. Eli jos meillä on vaikka nyt DM-framework, eli miten direct message-viestejä käydään ja keskusteluita käydään, niin meillä on just se, että me niin kuin ensin selvitetään situation, eli asiakkaan tilanne siellä DMissä. Sitten sen jälkeen tai potentiaalisen asiakkaan tilanne. Sen jälkeen me selvitetään käytännössä pain, eli se, että onko niillä mitään kipukohtaa, missä me voitaisiin ylipäätään auttaa. Jos ei ole, niin sitten ei pystytä auttamaan. Sitten sen jälkeen goal, eli jos löydetään se kipukohta, sen jälkeen me selvitetään, että mikä se tavoite sitten on tässä asiassa, mitä nyt niin kuin tarjotaan. Sen jälkeen käytännössä problem, mitä ne on jo yrittänyt tämän ongelman ratkaisemiseksi. Ja sen jälkeen vasta kerrotaan, että hei,
X, me pystyttäisiin auttaa sua asiassa Y, hypätäänkö palaveriin käytännössä tästä Teamsillä 30 minuuttia. Tämmöinenkin framework, niin voitte kuvitella, jos mä yrittäisin ilman tätä frameworkia nyt selittää tämän kokonaisuuden, niin se voisi olla paljon haastavampaa, mutta kun mulla on selkeästi, että okei, näin nämä kirjaimet ne tulee nyt aina kysyä ja tällä tavalla näitä DM-keskusteluita käydään, niin se on helppo muistaa ja se on myös helppo opettaa muille. Tämän takia ne on niin kuin tosi tärkeitä ja tää oli nyt vaan tämmöinen havainnollistava esimerkki. Miten sä rakennat henkilöbrändi, joka tuottaa liikevaihtoa, niin sen pystyy tekemään hyvin strategisesti. Ensinnäkin tee käytännössä kontenttia, jossa sulla on todistusaineisto. Sitten fokusoida sun core-asiantuntijuuteen. Käytännössä 80% sun kontentista, niin mä tekisin semmoisia postauksia, jotka ratkaisee sen sun ICPn ongelman. Eli se on hyvin tärkeää ratkaista sen ideaalin asiakkaan ongelmia. 20% jakaisin tämmöistä kontenttia vähän kulissien takaa, eli miten sä johtajana nyt toimit tai yrittäjänä toimit. Eli postaisin systemaattisesti, sitten tekisin myös systemaattista outreachia, eli tätä kylmä tai lämmin kontaktointia. Eli käytännössä tässä on strategia vielä pähkinänkuoressa, mitä te voitte tehdä suoraan tänään. Mä tekisin 4 expert-led-postausta viikossa ja 1 behind the scenes-postauksen viikossa. Eli 5 kontenttia viikossa, näin esimerkkinä. Sitten mä tekisin tätä warm outreachia, eli kontaktoisin ne kaikki kommentoineet, tykänneet, jakaneet, profiilissa käyneet henkilöt tietyllä viestipohjalla. Ja muutaman kuukauden jälkeen, kun mä oon tehnyt tätä työtä, mä lanseeraisin uutiskirjeen. Minkä takia me tehdään uutiskirje? Niin on se, että me ajetaan ne meidän seuraajat sieltä LinkedIn-profiilista meidän omaan uutiskirjeeseen, jolla me itse omistetaan se asiakaskanta. Eli jos LinkedIn muuttaa niiden algoritmia, kuinka ne on tähänkin mennessä tehneet hyvinkin usein, niin me ollaan suojassa siltä. Taikka jos me tehdään jotakin muitakin kanavia, niin samalla tavalla me ollaan suojassa kaikkien näiden kanavien algoritmimuutoksilta, koska meillä on tämä oma asiakaskanta tai oma seuraajapuuli. Sitten mä alkaisin lanseeraamaan tämmöisiä liidimagneetteja, eli jakaisin arvokasta sisältöä, jonka ihminen pystyy lataamaan, ja samalla hänestä tulisi uutiskirjetilaaja. Summa summarum, miten sä rakennat liidiputken LinkedInissä, niin on se, että sä teet kiinnostavaa asiantuntijasisältöä, jonka jälkeen sä saat ihmiset sun profiiliin, ja kun se profiili on optimoitu hyvin, niin sä ajat ne esimerkiksi tämmöiseen ilmaiseen materiaaliin tai sun uutiskirjeeseen, ja se uutiskirjeen kautta sä voit esimerkiksi, mitä me tehdään esimerkiksi, niin me avataan keskusteluita, kun me seurataan, että ketkä siellä on aktiivisia, ja sitten keskustelut muuttuu palavereiksi, palaverit muuttuu kaupoiksi. Ja jos sulla on oikeasti tosi hyvä tämä, niin osa pystyy skippaamaan jo ton palaverivaiheen, koska silloin se luottamus on jo niin syvää siinä vaiheessa, kun ihminen tulee sinne loppupäähän sitä funnelia, että siinä ei tarvitse enää sitä palaveria. Eli tämä olisi mun strategia, miten mä rakentaisin henkilöbrändi, joka tuottaa tulovirtaa.